Moi. En väitä, että Venäjä ja sen kaveri Iran olivat Hamasin raakalaismaisen rikollisen hyökkäyksen takana 7. lokakuuta, mutta väitän, että tämä sota Gaasassa sopii Venäjän pelikirjaan erinomaisen hyvin. Itse katson joka ilta BBC, CNN, Al Jazeeraa. Siellä puhutaan ennen kaikkea Gaasan Tilanteesta, sodasta siellä ei puhuta Ukrainasta. Itsekin puhun kohta Gaasasta, mutta pointtini tässä on se, ei unohdeta Ukrainaa. Ukraina tarvitsee enemmän apua kuin tällä hetkellä, ei vähemmän apua. Kuten todettu, sota Gaasassa jatkuu, murhenäytelmä on käsillä, ja tämä kaikkihan alkoi siitä Hamasin julmasta raakalaismaisesta hyökkäyksestä israelaisia siviilejä vastaan. Nyt Euroopassa ja Suomenkin kaduilla osoitetaan mieltä Israelia vastaan, Israelin pommituksia vastaan, ja näissä mielostuksissa vaaditaan verenvuodatukselle loppua. Se on ihan oikein ja ymmärrettävä. Sen sijaan en ole huomannut, että näissä mielostuksissa kukaan olisi vaatinut, että Hamas lopettaisi tämän murhennäytelmän vapauttamalla ne yli 200 panttivankia, jotka se on kaapannut Israelista. Nimittäin mikäli Hamas nyt menisi ja vapauttaisi nämä panttivangit, syntyisi niin kova kansainvälinen paine, näin uskon, Israelia kohtaan, että Israelin tulisi sen seurauksena lopettaa sotatoimet. Sen sijaan näissä mielenostuksissa huudetaan iskulausetta, jossa sanotaan, että joelta, siis Jordanjoelta merelle saakka, Palestiina olkoon vapaa. Mitä tällaisessa tilanteessa näiden huutajien mielestä tapahtuisi Israelin valtiolle, Israelin juutalaisille. Israelin valtio tuhottaisiin, mutta mitä tapahtuisi sen juutalaisille asukkaille? Varmasti jotkut ääri-islamistit Euroopassa ovat juutalaisten kohdalla valmiita niin sanottuun lopulliseen ratkaisuun, mutta Helsingissä, Suomessa en usko, en halua uskoa, että kukaan mielenosoittajista tätä tarkoittaa. Sen sijaan haluan uskoa, että he tarkoittavat niin sanottua yhdenvaltion mallia, eli että tulisi nykyisen tuhoutuneen Israelin tilalle palestinalainen valtio, jossa sitten heidän mielestään demokratia toteutuisi ja nämä kaksi kansaa, palestinalaiset ja juutalaiset, eläisivät rinnakkain ja hyvässä sulassa sovussa. Kaunis ajatus, mutta kaksi pointtia. Ensinnäkin, tiedättekö yhtään Arabimaata, maailmassa, jossa toteutuisi aito demokratia, aito sananvapaus, aito uskonnonvapaus. Minä en tiedä. Ja kuitenkin tämä Palestiinan valtio, tämä uusi, joka tulisi Israelin tilalle, se ajan myötä olisi arabivaltio, jossa olisi juutalainen vähemmistö. Toinen tärkeä pointti. Israelin valtio on olemassa muun muassa sen vuoksi, että olisi olemassa jokin turvasatama tässä maailmassa, johon juutalaiset aina voisivat paeta, kun heitä muualla vainota. Tämä ajatus ei ole vanhentunut valitettavasti. Katsokaa, mitä Dagestanissa tapahtuisi. tapahtui. Anteeksi. No, jos meillä olisi tällainen yhdenvaltion malli, arabivaltio Israelin tilalla, jossa olisi juutalaisvähemmistö, luuletteko, että se arabivaltio olisi sellainen, johon juutalaiset, pakolaiset olisivat aina tervetulleita. Ei, varmasti olisi. Nyt ollaan perjantai-iltapäivässä ja Israelin maahyökkäys Kaasassa jatkuu täydellä voimallaan. En pitänyt sitä viisaana ja nyt on nähty, että valtavasti siviiliuhreja on seurannut tästä hyökkäyksestä. Ongelmana on mielestäni myös se, että voidaanko tämmöisellä sotilaallisella operaatiolla yleensäkään tuhota Hamasin kaltaista terrorijärjestöä? Ja toinen ongelma on se, että mikä on sitten ratkaisu sen jälkeen, jos Israel onnistuisikin hyvin pitkälle tuhoamaan Hamasin sotilaalliset kyvykkyydet. Mikä on sitten se ratkaisu? Joka tapauksessa YK on äänestetty ja Suomessa on otettu kiivaasti kantaa Mäkissään satoja meilejä Suomen YK-äänestyskäyttäytymistä vastaan, vaikka tosiasiassa ei ole ollut näillä kannanottajilla tietoa siitä, miten se YK-asia meni. Nimittäin Suomi äänesti sellaisen päätöslauselman puolesta, joka oli kuin nyt hyväksytty päätöslauselma, jossa siis vaadittiin humanitaarisen avun perille pääsyä, jossa vaadittiin vihollisuuksien lopettamista ja kestävää ratkaisua, jossa vaadittiin, ja nyt pitää oikein luntata, humanitaarista aselepoa ja vihollisuuksien lopettamista. Tällaisen päätösaseman puolesta Suomi siis äänesti, ja tämän puolesta äänesti enemmistö YKssa. Mutta siinä vaihtoehdossa Kanadan ehdotuksesta olisi tuomittu Hamasin. Hyökkäys, joka aloitti tämän sodan. Enemmistö YK-jäsenmaista äänesti tämän Kanadan ehdotuksen puolesta ja Suomi äänesti sen puolesta. Mutta koska se ei saanut kaksi kolmasosan enemmistöä YK-sääntöjen mukaan, niin se Kanadan lisäys, jossa Hamas olisi tuomittu, ei mennyt läpi. Sen jälkeen äänestettiin siitä lausumasta, jossa sitä Hamasia ei tuomittu. Ja tietystikään Suomi ei voinut äänestää sellaisen päätösosun puolesta, jossa tämän viimeisen sodan aloittajaa ja aiheuttajaa, eli Hamasia, ei mainittu. No, luuletteko te, että se oli joku sattuma tai vahinko, että Hamasia ei mainittu, että nämä Venäjä, Iran, Arabimaat ja kumppanit eivät hyväksyneet Kanadan lisäysehdotusta, jossa hyökkääjä olisi tuomittu. Tietystikään se ei ollut sattuma ja näin olen Suomi joutui siinä pidättymään. No nyt sitten muun mm. muassa taiteilijat, joiden poliittista lukutaitoa en ole koskaan arvostanut korkealle, niin taiteilijat ovat nyt liikkeellä ja haukkuvat Suomea. Tässä esimerkiksi Helsingin Sanomat tänään perjantaina, sitaatti, taideväki vetoaa hallitukseen, kaksoispiste, Suomi seisoo historian väärällä puolella, sitaatti kiinni. Siis miten nämä kehtaa? Siis kulttuurieliitti, joka on aina Suomessa ollut historian väärällä puolella, niin ne nyt kehtaa syyttää, että Suomi on historian väärällä puolella. Siis kun sanon aina, tarkoitan sitä, että tämä kulttuurieliitti vastu, vastusti aikanaan tietysti Suomen ec vapaakauppasopimusta ja sen jälkeen ne tietysti on kannattanut sosialismia ja ihaileet Neuvostoliittoa ja vastustaneet Suomen länsiyhteistyötä, vastustaneet Suomen NATO-jäsenyyttä, niin nämä nyt kehtaa sanoa, että Suomi on historian väärällä puolella. Ja nämä, jotka eivät edes tiedä, jotka on pannut nimensä, näitä on tuhansia näihin vetomuksiin, niin jotka eivät edes tiedä, miten se YK-päätöksenteko meni. Sitten vielä noista poliittista lakoista. Tämä viime sunnuntai Hesarissa ollut kommunistitaustaisen AY-lakimiehen tohtori Kalevi Höltän juttu on niin tyhmä, että tätä pitää kyllä näyttää Sasillekin. Mä otan tästä kohta kopion. Mutta siis tämä kirjoittaa tämä Höltä, nyt suora sitaatti. Poliittinen työtaistelu perustuu perustuslain seitsemän pykälässä säädettyyn henkilökohtaiseen vapauteen. Sen olennainen sisältö on oikeus toimia mielensä mukaan. No ei varmaan sitten pidä tehdä työtäkään, vaikka olisi työehtosopimus voimassa, kun perustuslain mukaan saa toimia mielensä mukaan. Tästä pitää ottaa Sasille kopio. Miten tää nyt taas toimii? Äh. No, ei onnistu. Mä menen näyttää. Missä se Sasi näkyy? Katsotaan. Onko se Sasi tuolla? On. Nyt mä näen sen. Tuolla, tuolla. Tossa, jo. Joo. Hei Kimmo, tää sun pitää nähdä. Mä sulle tämmöinen kommunistitaustainen AY-juristi Kalevi Hölttä, oikeustieteen tohtori. Kato, se perustelee, että poliittiset lakot perustuu perustuslain seitsemän pykälässä säädettyyn henkilökohtaiseen vapauteen. Sen olennainen sisältö oikeus toimia mielensä mukaan. No eihän sitten töitäkään tarvitse varmaan tehdä, jos saa toimia mielensä Kyllä nämä, nämä juristit osaa tuota perustuslakia vääntää ja tulkita.